Huomenta. Uudet työjarrut. Ei näillä tee varmaan yhtään mitään. Siellä on kauhea tukki. Vai joku se pölökky? Täytyy saada tänne ylämäkeen, mutta en tiedä. Saadaan. Epäile. Se on täällä ujassa. Mistä se nyt hankkaa? Hankkaa ja kohtaa. Lähä vähän. Vastusta. Se tää naru täällä, kun jarruttaa sitä. Itsepä on pistä. Noin. Lähti itselläs, kun sai vähän löysä. Katsotaan. Joo. No se makaa siinä. Eipä valu ojo. Hieno homma. Joo. Tuo on työmaa katsaus. Eikö sillä lailla kuule aamuisin tehdä? Tässä oli kauhea kasa. Puita viimeksi. Heille kun vähän aikaa ihmettelin, niin nyt ei siinä ole yhtä. Täällä on vielä. Tän päivän urakkaa tässä. Kusessa ollaan. Edelleen. Tommosia jää tohonko. Tai ne tohon jää, mutta tuo oksia niin paljon, ettei halkeensa, niin tää moottori saa. Moottorisahalla palasiksi. Siinä on jo hyvä alkukin. Joo. Tai vehkeet esiin ja aletaan hommiin. Yeah.
Minkäs muuhun kakovarpaa? Kuka haluu tän sydänpuu? Melko hieno taideteos. Täällä homma eristyy. Kovaa vauhtia. Äijä painaa niska limas. Okei. Partner. Kuta Sarko. Keksiinty käymään. Tää on aina ollut laakin peli. Thank you.
Ja nyt se pensa sit loppuu. Tai ainakin sai ilmaa välistä. Jep, jep. Näin. Ei paskempi homma. Vaikka. Mennään seuraavalle osastolle. Kyllä mulla täällä näitä. Kyttäättekö tosta? Kyttäättekö siitä, kun jäijänkään? Siitä mitään. Tuotte nenäkiin siinä, niin... Noin. Siinä ei kauaa parta tuhise, kun... Panna
painaan puuta pienistä. Konstit on monet. Ainakin mulla. Kiila väliin. Nujataan vähän puuhun ja lyödään likalla tänne. Tai mikä ihme moska tämä on. Noin. Otetaanko vielä kerran kiellonpä. Hienosti kato halaksi. Ei paskempi keksintö. Niin, totta taas siimen. Laiskana miehenä voi vähän niinku istuukias työmaalla. Ei tässä niin henkeä hätää. Sillain se priukkaa palasiksi. Tästä on sitten hyvä jatkaa. Ui. Katsotaan, onko vielä. Onko vielä esiviritettyjä puita? Tässä on yksi semmonen. Oho. Takalisto rupeaa laulamaan. Tässä on semmonen ihmepuu, kun mä paljon sitä rankassu. Rankassu. Tulee taas niin sekava videokin. Tää voi olla tätä halakki. Ensinkään. Jarua tulee. Lähtee vasara päästä. Ei hyvä. Huomenna se on jo halake. Ne omalla painolla lopat. Tämmönen kasa tuli tänään. Tuolla on vielä toinen tuolla toisaalla. Tämmönen röykki tuli tälle puolelle. Alkaa olla aika lailla finaalis tää homma. Ihme kyllä. Pino on vielä täytyy heitellä jossakin kohtaan. Ei tänne jäänyt enää kuin yksi iso ja neljä iso. Siinä on se syrän vielä, sitä on vielä säästetty. Neljä tämmöistä isoa möykkyä. Neljä kolmonen, tuossa on aika pieni. Tää 30 senttiä tää kenkä. Jo enemmänkin, mitä se on, en muista. On se joku sinne kaloja, sillä on mitattu. Ahvin. 50 senttiä. Tässä on pari tommosta, en tiedä. Mitä niille tehdä? Yritetäänkö niille tehdä yhtään mitä? Vai jätetäänkö toteemi paaluiksi? Pöyrän siitä saisi tuonne pienen. Tai sitten tuoli. Noja tuoli. No kyllä. Siinä on hieno kuraoja. Sitten tonne lähtee retkeelle joskus semmoinen luontopolku. Nyt on tuo viikonloppu tällä torstaina. Tässä on jo rehkittykin niin kauheasti, että ei nyt ruveta tappaa itseä kumminkaan. Ennen aikoja. Se on moro. En tiedä mitä seuraavaksi tulee. Mimmosta video? Sitä kun mä makoan sänkyssä. Ai selkä ja oi selkä.
Joo, kiitos. Tilakkaa muuten kanavaa. Painakaa kelloa ja ei maksa mitään. Teette ainakin yhden miehen onnelliseksi sitten. Jees, se on moro.